Hyvät alumnit, oma kauppiksemme on nyt täyttämässä 100 vuotta ja siirtymässä ihan uuteen aikaan ja ponnistamassa uudelle laatutasolle. Ja tässä työssä me kaikki voimme olla mukana ja haluaisin teitä kiittää tähänastisesta tuestanne ensin opiskelijoina ja sitten menestyneinä asiantuntijoina ja johtajina elinkeinoelämässä ja nyt sitten lahjoittajina tähän meidän varainkeräykseen, jonka avulla saamme sitten lisää kansainvälisyyttä, lisää stipendejä, professoreja, tutkimusta ja kaikkea sellaista, mitä aina koulun kehittäminen kulloinkin tarvitsee. Ja nyt meillä on vielä tässä kohdin sellainen erityinen hyvä mahdollisuus, että kun suomalaiset tietysti kaikki rakastavat veroja, niin nyt verotkin rakastavat meitä ja meillä on tällainen erittäin hieno valtion kerrointarjous, joka yksinkertaistettuna tarkoittaa suunnilleen tätä, että jos oletetaan vaikka 50% henkilökohtainen veroprosentti, niin jos nyt lahjoittaa vaikkapa 1000 euroa koululle, niin kun se on verovähennyskelpoinen, niin siitä nettona tulee silloin maksaneeksi 500, mutta valtio antaakin 2,5 kertaa tämän 1000 euroa, jolloin yhteensä koulu saa 3500 euroa ja lahjoittaja on nettona lahjoittanut 500, jolloin kerroin on 7 noin taloudellisesti ajateltuna. Jokainen euro muuttuu siis 7 euroksi, kun lahjoitus tehdään vielä tämän vuoden puolella. Ja tässä taisikin tulla puhuttua niin vakuuttavasti, että täytyy itsekin lähteä tekemään koululle lahjoitus. Kiitoksia.